Morjesta. 18. heinäkuuta 21 astetta lämmintä kello 8 aamusta. Särkijärvi taustalla. Narttukoira meni tonne vilvottelemaan, kollikoira ei. Tuossa salakoita hyppi tuossa rannassa ihan hyppäsi koiran vierestä. Tämmöistä tää on tää koiran elämää. Hyttyset täällä vähän pörräilee. Tää on tää veneranta, tänne on veneitä koko rannan mitalta, mutta ja venepaikka tässäkin olisi varmaan, mutta ei tässä näin. Koira ei useampana vuonna jo tähän tullut uimamaan, räpiköimään aina kun mahdollista. Ollaan yhteyksissä sinivalkoisen taivaan alla. Ei mikään koirakuiskaaja, vaan ihan tämmönen mustin ja valkoisen tulevaisuuden vertailija. Seppo Lehto eduskuntavaaleissa 2027 jälleen sinivalkoisen taivaan alla. Nyt Särkijärven rannasta poistutaan polkua pitkin. Täällä haisee kyllä järvi vesi, mutta ei tuossa sinilevää ole, niin ei tarvitse ainakaan toivottavasti, ettei ole sinilevää. Mennäänkö hurtat? Mennäänkö hurtat? Mennäänkö hurtat? Se on moro.